yksimielisesti se oli? No minä sanoisin, että kulminaatiopiste oli Harrin loistava taistelu sillä tavalla, että hän tuli yhtä aikaa kolmanteen vaihtoon Norjan kanssa ja Sami Repo pääsi hiittämään Alskodin mukana ja sittenhän se olikin helppoa tarinaa sen jälkeen. Samihan on loistava viestimies ja hoiti homman tyylikkäästi, niin kuin vaan pitääkin. Mitä uskot, miltä norjalaista nyt tuntuu? No, norjalaiset tuntien, niin heidän ekonsahan on erittäin kovilla, että norjalaiset oli tänään erittäin vaisuja ja varmasti norjalaisille on tämä kova paikka ja odotan vaan, että mitä hän he oman ekonsa nostamiseksi keksivät. Onhan tässä vielä kisapäiviä aikaa. Meillä on yksi kuvanäyte tuolla kuvanauhalla ja toivon Pekka, että hiukan kommentoi tuota seuraavaa kuvaa. Siitä on tullut meille nyt paljon kysymyksiä. Eli kuvassa on Mika Myllylä, jos seurataan, niin näyttää siltä, että siellä jonkinlaiset tulelieskat tulevat tuolla takana. Niin, tämähän on vaan hengitystä ja tuota erittäin loistavaa kuvaa. Liittyykö ruoansulatukseen? No ei räpästä tulitikkuja, ei. No niin, mutta nyt tässä vaiheessa saatamme yhteyden Lahden torille. Nimittäin kun näitä työvuoroja jaettiin, niin minä seurasin tuota videovuorokauden sääennustetta. Laura ei, eli torilla tällä hetkellä. Laura, millainen tunnelma siellä palkintojen jakopaikalla on, kun palkintojen jakoon on aikaa reilut puoli tuntia? Tunnelma on oikein mukava ja täytyy myöntää, että minä ilmeisesti en ollut tarkkana sääennustusten kanssa, mutta jos nyt hyviä asioita ajatellaan, niin talvikisoihin kuuluu pakkanen ja toinen hyvä asia on se, että kun tämä tori tästä pikkuhiljaa täyttyy, niin varmasti tunnelma myöskin kasvaa, kun ihmiset pikkuhiljaa tiivistävät olemuksiaan kohden toisiaan ja lämpöisen kun nousee. Odottava tunnelma, sanoisinko. Laura, paljon siellä muuten on tällä hetkellä pakkasta suurin piirtein? No tosta kun oikealle tuonne katselen ja siellä on lämpömittari, niin 18 miinusastetta näyttää, eli se on aika paljon. Ja voin kertoa, että jonkunnäköistä tulta myöskin kaipaisin tähän praktille, mutta sitähän ei tänne ole vielä sytytetty. No niin, kiitoksia Laura. Me palaamme sitten sinne torille myöhemmin tämän lähetyksen aikana. Mutta nyt me lähdemme seuraamaan, kuinka miesten viestin ratkaisut tänään syntyivät. Andros Vertalu, 30 mestarikin, on avausosuudella. Avausosuudellahan on, niin kuin päävalmistaja sanoo, Kouda Esteli, ja sinäkin puhuit, niin varmaan vauhdin pitäjä. Ja toivotaan, että tässä vauhtia pidetään ja letka hajoaa, mutta että letkassa pysyy Janne Immonen. Norja, Italia, Venäjä, Viro, Suomi, Ruotsi, Valko-Venäjä, Japani, Kazakstan, Ukraina. Tämä joukkue 7 sekunnin sisällä, siinä 10 kärkijoukkuetta, ja kun siinä on vielä Valko-Venäjä, Japani, Kazakstan ja Ukraina mukana samassa vauhdissa, niin kyllä tässä on vielä kiristämisen varaa. Hyvin luistaa Janne Immosen suksi. No niin, ja Immonen kopsahtaa nurin siinä. Pääsi heti ylös. Se oli vain semmoinen pieni pehmeä peffakosketus ja hallitsi tilanteen. Joko säikähti niin, että ei ehtinyt tehdä virheliikkeitä tai sitten on tosi taitava mies siinä hommassa, mutta hetken kyllä oli sydän tehdä ylimääräisen voltin, mutta Verpalu ottanut piikkipaikan. Estil edelleenkin hiihtää omaa latuaan, Immonen Verpalun takana, kakkosena ja sitten Verpalu taas hyppää sinne Estilin ladulle. Immonen vetää kovaa vauhtia, Verpalukin on vaikeuksissa. Saksa jää, enää 3 miestä letkassa, vielä tuo letka hajalle. No sen jos saa hajalle, niin silloin tulee jo yksin vaihtoon. Nyt mestaruustoiveet kyllä. Ruotsi, Norja tässä perässä ja nyt jo toistakymmentä sekuntia eroa 12, sitä tulee koko ajan lisää. No. Mutta tässä ratkaistaan nyt tämän osuuden järjestys kärjen osalta. Ja Denisov edelleen muutaman metrin edellä seuraavaa hiihtäjää. Ja Vierpalu taitaa tulla kakkosena, Immonen kolmantena, joten järjestys on Venäjä, Viro, Suomi. 19 sekuntia, Norja 20, ei ainoastaan 20 viittaa. Mutta 20, Ruotsi jäi 15, Norja 20. Olipa mielenkiintoinen avausosu. Norja vaikeuksissa. Harri lähti nyt pitää vauhtia. Harri odotteli ja peesasi ja nyt on vauhtia. Letka on hajalla. Norja ja Ruotsi ei pääse kärkille. Hienoa. Letkaa pannaan hajalle käytännössään tässä nyt, jos Harri tämmöistä tahtia pystyy pitämään. Kaikki muut jäävät. Virolla ei ole väliä, koska ei Viro voi pysyä kahdella seuraavalla osuudella mukana.
Suomi on menossa nyt kyllä vahvasti maailmanmestaruutta kohti. Suomalainen mieshiihto viime hetkellä, voisimme näin sanoa. Nyt Jelmeset alkaa kyllä kohista, kuule, sellaista vauhtia tässä, että ihan lyhyellä pätkällä hiihti Ivanovin ohi, ja nyt on miehen olemuksessa ainakin sellaista sähinää, että pelkään pahoin, että pian liittyy siihen kärkiryhmään, ja näin saamme uuden joukkueen ja pahimman mahdollisen sinne Suomen ja Viron kantaa. Nyt se on, väkisin lähtee ohi. Nyt on Harri, nyt on pysyttävä mukana. Tässä on se toinen yritys, Jouvi, jota jo pelkäsin. No niin. Nyt pysy Harri mukana. Norja. Kiitos Odbjørn Hjelmesetin, hieno hiidon on noussut kisan kärkeen. Ja sitten tekee Jack Mae tempun juuri ennen J-mutkaa, vie Viron ykköseksi. Viro johtaa kahden osuuden jälkeen tasoissa Norjan kanssa. Ja sitten Suomi-Ruotsi tasaparina seuraavana. Merkittävin muutos tässä kärjen osalta on kyllä se, että Ruotsin viesti vie Magnus Ingesson. On jäämässä ratkaisevan paljon, ei nimittäin Elossonkaan ihmettekoihin pysty ankkuriosuudella. Eli Anton Repo ovat karkaamassa. Norja, Suomi, irti muista. Ruotsi 26 sekuntia, Saksa 28, Viro 45, Venäjä 50 sekuntia. Ja seitsemäntenä Itävalta, minuutti 7 sekuntia. Tähän mennessä niin. Viimeinen maailmanmestaruus on niin kaukaa kuin vuodelta 1954. Katsotaanpas nyt, yrittääkö Sami tuosta sekuntia. Kyllä. Sami yrittää. Tässä nousussa pitää nyt tulla muutama sekunti eroa, niin saadaan se henkinen ylöte, mutta kyllä Altgordkin vastaa edelleen. Joo. Aika tuorein voimin, eikä päästä Repoa siinä ohi. Just aikaa tullaan. Altgord ja Repo kurvaavat viimeiseen laskuun, sen jälkeen takasuora kaarre ja lyhyt pätkä maalisuoraa, ankkurit valmiina. Mika Myllylä vastaan Tuur Arne Hetland. Nyt ollaan lähellä maailmanmestaruutta ja lähellä voittoa. Näin lähellä Suomen mieshiihto ei ole ollut pitkään aikaa. 89 oli aika lähellä. No silloin oltiin samalla lailla, samanlaisessa tilanteessa. Silloin ei tullut voittoa. Ei. Norja vaihtaa ensimmäisenä Hetland ankkurina liikkeelle. Metrin hänen takanaan lähtee Mika Myllylä. Tässä on tämä homma nyt huipentumassa edelleen Norja kärjessä. Tuur Arne Hetland, Suomi, Mika Myllylä kakkosena. Näin kauas jäi Ruotsi. Nyt lähtee Myllylä. Nyt niin. Ei pysy Hetland ei mukana. Ei pysy. Suomi voittaa maailmanmestaruuden. Mika lähtee juuri näin niin kuin käy. Voisi kuvitella Mika lähtevän silloin, kun kaikki on kohdallaan. Nyt muutama päivän lepo on tehnyt hyvää ja se oli kuin hevosen potku ja Hetland jäi hetkessä 20 metriä. Ei se oli se kuuluisa Mikan loikka. Miten se näin aikaisin tuli? Uskomaton juttu. No silloin loppuosuus on helpompi kato, kun heti karkaa ja paljon kaveriin koville. Selvä no, vielä ole, mutta ei ole, mutta se oli ensimmäinen testi, millä nyt mitataan. Mika katsoo miten hyvin tarkasti, minkälainen on Hetlandin suksi. Se tässä nyt ratkaisee tämän homman aika pitkälle. Jos Hetland tässä laskussa saa Mikan kiinni, niin vielä on Norjalla pieni mahdollisuus. Mutta jos Mika pääsee tästä sekuntien erossa, niin silloin on Norja on lyöty. Niin ja katsos kyllä se lähestyy. On parempi vähän. Saattaa olla parempi suksi, mutta katsos kyllä sellainen potku, mikä tuossa näytti, niin kyllä se nyt vähän saa myöskin Hetlandin sykkeen nousemaan. Joo, mutta kyllä. No. Oli, tarjotaan vielä Hetlandille ja Norjalle mahdollisuutta. Juu, totta kai. Loppuun asti tarjotaan sitä mahdollisuutta, mutta Mikahan tässä kuitenkin on se, joka nyt määrää tämän homman. Mä oon niin kuin hidastetussa filmissä tuo Hetlandin meno. Ei Mikakin teki niin kovan spurtin, että eihän se enää semmoista ole, mutta katsoo kainaloalta siitä, että mikä on tahti, mutta eihän Hetland voi tuosta pysyä mukana. Silloin viisi sekuntia sitten sanoit, että ei, kyllä Hetland ottaa kiinni. Tarjottiin vielä mahdollisuus sen laskun jälkeen. Totta kai se on täsmälleen näin, ja tässähän edetään nyt tätä vuoristorataa loppuun asti, mutta kyllä se Mikan ensimmäinen isku oli jo sen tasoinen, että vaikka Hetland siitä toipui, mutta se oli niin kova henkinen rasite hänelle, että kun Mika heti perään nyt tekee toisen kerran saman tempun, niin kato, kyllähän tämä kypsyttää väkisinkin vähitellen, eihän sille voi yhtään mitään. On tämä huimaa katsottavaa, siis kahdella kovalla nousulla
ja rykäisyllä Myllyllä kypsytti Hetlandin aivan tyrmäyksen partaalle, ihan totaalisesti. Ei, se oli niinku pehmyt pesusieni oli Hetland tänä päivänä, yllättävä vaisu, ei minkäänlaista jakoa. Ja maailmanmestaruus tulee Suomeen, voi että sitä on monta vuotta odotettu ja arvokisa voittoa ja voi sanoa, että silloin kun itsekin olin valmentajana, niin aina sitä yritettiin ja ei sitä ikinä tullut, mutta nyt se tulee. Pitkä liuku ja J-mutka ja lippuja löytyy katsomosta ja löytyy sieltä lämpöä, vaikka pakkanen on varmasti pusettanut monen silmät kyyneliin. Ja tämä suoritus tietysti tuo lisää niitä kyyneleitä, mutta ne ovat ilon kyyneleitä. Tuuli on ollut paha myöskin katsojille ja nyt saadaan lämmikettä koko rahan edestä. Mika Myllylä tuo Suomen maailmanmestaruuden maaliin aivan muutaman 10 sekunnin kuluttua. Tämä hetki saa kestää pitkään. Nyt ei ole kiire, koska Hetland on toivottoman juuri näin, juuri näin. Ja nyt voi pikkasen ottaa ja nauttia tilanteesta. Homman aloitti Janne Immonen loistavalla avausosuudella. Harri Kirvesiemi, vaikka joutui antamaan hieman pelissä Norjan Järveseni, niin piti Suomen 2 sekunnin päässä johtopaikasta. Sami Repo osoitti kokemuksen arvon kamppailussa Thomas Alsbordia vastaan. Ja pari kertaa Myllylä hiilosti Norjan ankkuria Hetlandia siihen tavoin, että tämä hoippui tyrmäyksen partaalla. Ja Myllylä ankkurina Suomi maailmanmestarina maalissa. Ja mestaruus tulee parhaalle joukkueelle tänään tasaisimmalle, hienoimmalle ryhmälle. Ja Kyrö ja kumppanitkin saavat nyt sitten sykkeen hieman laskettua, kunhan hetken siinä halaavat ankkurin joukkueen. Suomalainen mies siitä on niin kauan ollut tätä mestaruutta viestimaailmaa vailla. On hirvittävän hieno joukkue ollut 10 vuotta. Ja ei sitä ole tullut. Norja on lyöty. Suomi on maailman paras. Norjan ankkuri Hetland toki kyllä julman kohtalon, kun joutui Myllylään raadeltavaksi tällä osuudella. Mutta se oppi on joskus täytä. Näin ratkaistiin miesten viesti, mitä olit näissä kisoissa ja Suomi siis maailman mestari. Pekka, onko tässä hiihtopuolella, monessa muussa urheilulajissa puhutaan paljon sellaista Suomi-Ruotsi-asetelmasta. Onko tässä hiihdossa usein kysymys, ehkä enemmänkin Suomi-Norja, tämmöistä kaksinkamppailuasetelmasta? No, ehkä tällä hetkellä nyt on ollut tässä miesten viestipuolella jo monta vuotta sen tyyppinen asetelma, mutta kyllä se aina niiden kovien joukkueiden välille tulee tämmöinen kaksinkamppailuasetelma. Joo, kyllä. Siellä Norjan ankkurina oli Hetland, mies, joka hiihti sprinttiä edellisenä iltana aina finaaliin ja voittoon asti. Mitä mieltä olet Norjan joukkueiden valinnasta pistää Hetland ankkuriksi? Erittäin paha virhe. Erittäin paha virhe. No, eilisiltana hän hiihti monta sprinttiä, kovaa sprinttiä. Se oli iltakilpailu. Siihen varmasti mitalijuhlat päälle, henkinen latauskin pois. En olisi voinut kuvitellakaan, että Norja heittää Hetlandin ankkuriksi. Olisitko jättänyt kokonaan joukkueen ulkopuolelle? No, sitä en osaa sanoa, mutta ilman muuta Alsgaard olisi pitänyt olla ankkuri Norjan kannalta. Meidän kannaltahan tämä oli hyvä näin. Meidän kannalta erinomaisen. Niin, ja ei varmasti olisi Norja pystynyt tänään Suomea millään kokoonpanolla voittamaan. Tämä oli nyt viimeinen kisa ennen sitten päätösmatkaa 50. Mitä tämä nyt kertoo sitten hiihtäjistä, ketkä ovat tulossa vielä 50 tiukasti mukaan? No kyllä, Pääri Elofsson on 50 ehdoton suosikki. Kyllä Mika, jos vaan tämän pakkaskisan jälkeen terveenä säilyy, niin varmasti on ehkä ainoa, joka pystyy Elofssonille kampoihin laittamaan. Mutta kyllähän Elofsson tässä ennakkosuosikki 50 on. Näin varmasti. Mennään seuraamaan, millaiset olivat Suomen joukkueen tunnelmat ja säpinät kisan jälkeen.
Tämä on ollut sellainen eräänlainen unelma ja haave, ehkä niin kuin tavallaan tällä porukalla, että jos joku suomisesta sanoi, jossa voittamaan kultamitalin miehissä, niin että se varmasti täydentää jokaisen henkilökohtaisen palkintokaappia. Niin, 12 vuotta sitten Pekka täällä maailmanmestarina juhli mies nimeltä Harri Kirvesniemi, sama mies. Mies on jälleen kultamitali kaulassa hetken kuluttua tuolla torilla. Meille tulesta palautteesta, urheilijoille tulesta palautteesta todella suuri osa koskee Harria. Nyt sinulla on semmoinen 15 sekuntia aikaa ylistää tätä miestä. No, maailman taitavin ja ennen kaikkea uskomaton ihminen sillä tavalla, että miten hän voi joka päivä hiihtämisestä olla yhtä innostunut kuin pikkupoika. Se on aivan uskomaton ominaisuus. Viihtyy työssään? No kyllä. Ilmeisesti työssään myös viihtyy selostajakaksikko Valleen, jos vähän syrki. Meillä on tullut myös paljon palautetta teille. Kiitosta tulee spontaanista eläytymistä tapahtumiin, kuten Virpi, Virpi, Virpi ja Pirjo, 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 jes, jes, jes. En läheskään pysty samaan kuin te, mutta täällä tulee kysymys. Olisi mukava olla kärpäsenä katossa. Istutteko vai seisotteko vai sotkeudutteko toisinne, kun Suomi voittaa mitaleja? No kyllä me lähinnä sotkeudutaan, mutta pupi on niin kova ammattilainen, että se on enempikin sitten pupi pitää siinä juoneen hallussa ja minä yritän sitten vaan hiilitä tunteitani. Mutta sotkeudutaan kyllä. Se on hyvä, että välillä sotkeudutaan. Otetaanpas tässä välissä jälleen yhteys sinne torille. Ja siellä, Laura, sinulla on ilmeisesti hyvin, hyvin iloisia vieraita luonnasi. Minulla on täällä iloisia vieraita. Tosi täällä meteli yltyy siihen malliin, että en tiedä kuuleeko kukaan mitään, mutta joka tapauksessa täällä vierelläni Pirjo Mannisen valmentajat ja vanhemmat Jorma ja Mervi Manninen. Iltaa! Hyvää iltaa. Jännittääkö teitä? Pirjo on tulossa pian lavalle maailmanmestarina. No kyllä se vähän sykettä nostaa kerta kaikkiaan, että tämä on tietynlainen semmoinen kauden kuitenkin yksi tärkeimmistä tavoitteista ja siinä Pirjo on onnistunut, niin kyllä tämä on semmoinen jännittävä paikka kyllä nyt. Entäpä äidin silmäkulma, onko kostunut jo monta kertaa näiden päivien aikana? No eilen viimeksi ja tänään varmaan uudestaan, kyllä tämä on herkkä hetki. Mitä äitinä ajattelet, kun katsot, kun tyttäresi tulee maaliin maailmanmestarina? Ei sitä osaa oikein kuvatakaan, se on jotenkin niin, se on niin syvällä tuolla sydämessä ja se tuntuu niin upealta ja niin mahtavalta. Se on aivan käsittämätön tunne. Jorma, mikä tekee Pirjosta niin lahjakkaan huippu-urheilija kuin mitä hän on? Pirjo on ensiksikin, minusta hän on lahjakas, monipuolinen, hän on ahkera, tunnollinen ja kova taistelija. Tuleeko tuossa isä-tytär valmennussuhteessa koskaan mitään tulisieluisia sanoja käytettyä, kun isä sanoi, että tyttö teepäs noin ja niin poispäin?
No, ei nyt mitään niin tulisieluisia sanoja, mutta kyllä mekin tuota sanotaan toisillemme joskus vähän niin kuin kovaa, mutta kyllä me näissä valmennusasioissa ollaan aina päästy yhteisymmärrykseen ja ei niistä oikeastaan ole vallinnut minkäänlainen erimielisyys. Entä äidin rooli teidän perheessänne on ollut jo kauan huippu-urheilija, koska perheessä löytyy myöskin Hannu Manninen. Muuttako tämä tavallista perhe-elämää paljonkin? No ei, koska meille se on sitä normaalia tavallista perhe-elämää, että ei se millään lailla ole muuttanut. Miten paljon sinä osallistut ja ehdit osallistua ihan valmennuspuuhin vai tuetko takaa? Pelkästään on siellä taka-alalla, että joskus kun mä jotakin sanon, että tuota Pirjo, että no, voi, että nyt en oikein jaksaisi tehdä, ja sitten minä sanon, että no ei sun varmaan tarvi, niin sitten se tulee, että älä sä puutu näihin asioihin. Pirjolla tuntuu tuo sprintti kulkevan aivan luonnostaan. Mikä on se asia, ja mihin te keskitytte seuraavien lähitulevaisuuden vuosien aikana? No, Pirjo on nuori urheilija vielä, ja hänellä on tietyt ominaisuudet olemassa jo aika hyvällä mallilla. Kestävyyspuoli on se, johonka jatkossa varmaan tullaan pääsääntöisesti nyt valmentautumisessa puuttumaan, ja sitä puolta kehitetään. Ja vielä erittäin tärkeä kysymys, kun jäämme tänne odottelemaan Pirjoa lavalle, niin näemmekö loppuviikolla kenties Hannu Mannisenkin lavalla? Toivottavasti. Toivotaan kovasti. Ja nyt jäämme odottelemaan Pirjoa tänne lavalle. Kiitoksia. Ja takaisin sinne studioon. Kiitoksia Laura. Niin meillä on täällä studiossa vielä Pekka edelleen paikalla. Pekka, siinä oli, voi sanoa, Mannisen perheyritys. Se on maajoukkuetasolla tällä hetkellä omintakeinen. Siellä on sekä Hannu Manninen että Pirjo Manninen, mutta noin yleisesti ottaen, kyllä se perheen tausta ilmeisesti on urheilussa todella tärkeä. No joo, tässä olisi hyvä esimerkki siitä, että ei suomalaisessa urheiluelämässä missään vaiheessa ja koskaan saa isiä ja äitejä hyllyttää lastensa urheiluharrastuksesta pois, edes valmennuksen varjolla. Juuri näin. Nyt me menemme seuraamaan tämän päivän kisauutisia toimittajana Markus Tsiiman. Mitähän näissä kisoissa tapahtuu kaikille sille käteiselle rahalle, jota kisaorganisaatiolle päivän aikana kertyy? Kisojen turvallisuuspäälliköllä on tähän patenttivastaus. Kisaorganisaatiolla on omat suunnitelmansa ja omat tapansa hoitaa asiaa, ja niistä tavoista ja suunnitelmista me emme tietenkään kellekään kerro mitään. Sen verran tiedetään, että kisaorganisaatiolla on sopimus yksityisen firman kanssa, jonka toimintastrategia ei ymmärrettävästikään kestä päivän valoa. Kisojen suurin syöttäjä ja juottaja on asiasta vielä vaitonaisempi. Pieniä epärehellisyyksiä kisayleisössä on jo kohdattu, mutta pääpiirteittäin homma on hallinnassa. Käteinen vaihtaa täällä omistajaa, sillä kortti ei juurikaan mihinkään käy. Kaikki on toiminut suunnitelman mukaan ja toimii jatkossa. 3 päivää jäljellä. Kansainvälisen hiihtoliiton FISin toimistossa on kaikki hyvin. Välitilinpäätös näille kisoille on myönteinen. Kisoista ei voi ehkä sanoa, että kaikki sujuu kuin rasvattu, mutta mikään ei pahemmin tökikään. Pääsihteerin havaintomaailma on tehnyt tärkeän huomion. Sometimes it's quite difficult to work in a foreign language. I perhaps have an advantage that mostly we've been working with each other in English, and sometimes when you're working in a second or even a third language, there can be things that are perhaps misinterpreted or misunderstood, and sometimes there have been definitely certain difficulties with the communication there. Suomalaiskansalliseen vaatimattomaan tapaan monet kisakaupungin yrittäjistä ovat lähteneet näyteikkunoissaan matalan profiilin linjalle. Tässä on mielestämme keskustan hohdokkain viritelmä. Kaksimiehisen arvovaltaisen jurimme päätöksestä ei voi valittaa. Kun kisakaupungin lämpötila napsahti eilisestä kuin varkain arktisten helmikuun lämpötilojen lukemiin, todistivat lahtelaiset edelleen kuuluvansa hitaisiin hämäläisiin. Muodikkain pipolaki oli edelleen paljas päälaki. Päivää anteeksi rouva, kun te näytätte ihan valtavan kärsivältä, teillä ei ole päähinettä. No ei olekaan, kun jäi kotiin. Minä lahjoitan teille Yleisradion tämmöisen korruptiolahjan. Käy myös kahvin suodattimesta, on erittäin hyvä hengittää, päästää kosteuden läpi. Se on hyvä ja erittäin monikäyttöinen, se on niinku päätarkoitus mun mielestä. Voisimmeko hiukan tätä päätarkoitusta mallata meille? Se pitää vähän kiinni tässä tuulessa, mutta... No,
Että miten se iskusta täytyy vähän pitää. Olisiko se niin kuin tälleen? Kyllä, se suojaa yhtä paljon kuin teidän nykyinenkin. Kyllä, niin suojaakin on. Ja ennen kaikkea kotona voi keittää kahvit sitten, kun pääsee lantaseen. Aivan oikein. Turvallista matkaa. Kiitos samoin. Niin saako Yleisradio lahjoittaa teille tämmösen? Tää lämmittää varmaan yhtä paljon kuin teidän tämänhetkinenkin päähine. Meneekö se korville jo? Me ollaan menossa ostamaan jo. Ootte menossa, katsotko me ajateltiin tukea teitä. Me ostaisit suodatin pussit. Oho! Tää on nimittäin hyvä, jos hikoilee, se päästää kosteuden aivan, läpi. Voisitteko hiukan mallata, että mitä vähän pitää kiinni aika tuulinen keli? Voisitko pikkusen sovittaa, että mitä se näyttää? Eikö sovita vähän, niin me nähdään, että ettei meidän lahjanantajalta niinku tuu paha mieli. Joo, siis haluaisitteko tällaisen, se suojaa teitä. Se päästää kosteuden läpi. Sä et tarvi. Ei oo vielä tarpeeksi kylmä. Ei, mä oon sisäduunissa. Aha, no sitten, selvä. Nyt me ollaan jaettu näin, että tässä on viimeinen. Tässä on tämmönen yleismallinen pipo, kahvinsuodatin yhdistelmä. Sitten voi käytön jälkeen keittää siihen sumpit. Se on siitä hyvä, että se hengittää, se päästää kosteuden läpi. Voisitko ihan vähän mallata meille, miltä se näyttää tuohon? Se pitää vähän kiinni, mutta jos sä laittaisit sen hetkeksi pipoksi, ihan vaan mallaat, miltä se näyttää. Ai mitä täällä? Niin, kyllä se suojaa sen, minkä sun nykyinenkin pipo. Niin on varmaan, niin. Turvallista päivää. Joo. Sopivan päähineen valinta voi oikeastikin olla aikaa vievää. Ei siis ihme, että työn sairauden tai väsymyksen takia naapuri saattaa oikeasti kulkea pipottaa. No niin, täällä studiossa on väki vaihtunut. Pekka on pistetty ulos ja tilalle on tullut Suomen naisten viestijoukkoista Milla Jauho. Tervetuloa studioon, Milla. Kiitos. Tässä puhelimme hiukan säästää ennen kuin pääsemme tähän lähetykseen. Ja tänään on ollut melko kireä pakkanen. Millaista säätä sinä toivot huomiseksi? No toivoisin, että ei yhtään kiristysi tästä päivästä. Että kyllä tämä on niin kuin vähän jo alkaa olla riskirajoilla. Mutta toivotaan, että pystyttäisiin kuitenkin pitämään kisat, ettei menisi sitten yli 20. Sä oot sitä mieltä, että tämän kylmempää ei oikeastaan voisi olla? No tietysti voi olla, ja onhan ne nyt arvokisat, että kyllä jokainen tekee melkein kaikkensa sen eteen, että jopa vähän riskeeraa terveydenkin kanssa, että pääsee hiihtämään, mutta se on mun henkilökohtainen mielipide. Olet joukkuessa, tiedätkö jo minkä osuuden hiihdät? No uskoisin, että se kakkososuus, koska perinteisen osuuden viestiviejä olen ja Pirjo on se toinen, niin kyllä se melko selvä on, että mulla se kakkonen on ja se on toivelistalla ja hyvä näin. Mennään katsomaan, millaisin miettein Suomen naisten viestijoukkueen lähtee. Siellä tulee mukana myös Millan kommentit, mutta myös muiden suomalaisten hiihtäjien. Miten sitä Pirjo juhlittiin eilen maailmanmestaruutta? No ei kyllä kovin mitenkään, että siinä oli kuitenkin hässäkkä, että kämpillä oli vasta syönnin päälle puoli 10 maissa ja siinä sitten oli vähän pientä rauhoittamista, että aika kaikkia se ilta siinä loppujen lopuksi sitten menikin. Joko sitä tajua olevansa malommesta? No ehkä sitä vielä pitää hakea mieli, että tässä ollaan nopeasti, mutta eiköhän se tässä pikkuhiljaa nouse vahvemmaksi sitten tunne. Nyt pitäisi lisätä 3,5 kilometriä huomiseen viestiin, kuinka nopeassa vauhdissa Pirjomainen huomenna on ja mitä osuutta haluaisit hiihtää? No, todennäköisesti perinteisen osuus, mutta ei ole vielä varma, että onko ykkönen vai kakkonen. Ja ainakin tässä vaiheessa niin ei hirveämmin tunnu eilinen paine, vaan ainakaan mitenkään ylivoimaisesti kyllä varmaan huomenna jaksaa sitten suht hyvän hiihon hiihdä sitten. Sinä olet tämmöinen nopea aloittaja, joten olisiko se paikka huomenna? No, kenties saa nähdä sitten. Milla, mitäs osuutta haluaisit hiihtää? Perinteinen kyllä on kyseessä, mutta ensimmäinen vai toinen osuus? No kyllä se toinen osuus olisi mulle semmoinen mielekäs. Miten niin juuri toinen? No se on sellainen, mikä sopii mulle. Mä saan rauhassa sen omana hiihtonani hiihtää ja joskus aloittanut on, mutta se ehkä ei rytmillisesti ole mulle niin mitä paras mahdollinen. No mulle kerrottiin äsken, että luisteluosuus jompikumpi, että en tiedä vielä onko kolmas vai neljäs.
Kumpi miellyttäisi? No ihan on kyllä Henkko sama, että kumpi se on, että pääsee porukkaan mukaan. No kyllä se vapaa taitaa mulle napsahtaa. Olisiko se ankkuriosuus? No sitä ei vielä tiedä. Milloin sitä selvitätte tämän asian lopullisesti? Ennen kuin kisa alkaa. Eli jonkinlaista taktiikkaa aina pelataan näiden kanssa? No totta kai, ei mitä liian aikaisen ilmoiteta. No mun on hyvä sanoa, että lähdetään parantamaan sitä Ramsaun sijoitusta. Se oli 11 ja kaikkien aikojen huonoin ja yritämme nyt sitten mitalit kantaan tässä viestissä. Siinä voisi nyt ikään kuin kohtaa ääripäät huonoin ja sitten taisi jälleen tämä paras kultainen sijoitus. No toivotaan, että se on jotain siltä väliltä. Miten kauan mietit tätä naisten hiihtojärjestystä huomenna? Milloin selvität sen itsellesi lopullisesti? No tämän illan aikana ja sitten 2 tuntia ennen kisan alkoa annetaan hiihtojärjestys virallisesti. Siinä oli suomalaisten ennakkotunnelmia täällä studiossa, siis suorassa lähetyksessä Milla Jauho. Milla, kuinka paljon viestihiihto on tavallaan joukkueurheilua ja kuinka paljon yksilöurheilua? No kyllä tämä on yksilöurheilua mun mielestä ihan pitkälti alusta loppuun asti. Että tietysti se siinä viestissä on aina, että kaikilla löytyisi sellainen yhtä hyvä ja vahva taistelutahto, että silloin hiihdetään vain viestiä ja toiset mahdollisesti jännittää sitä enemmän, että se ei ole ainoastaan, jos sattuu menemään päin mäntyä, niin se ei ole ainoastaan se oma suoritus, mikä menee pieleen. Mutta mä uskon, että meistä ei kukaan enää jännitä sellaista, että menee päin mäntyä, että meillä on mennyt niin hyvin, että kyllä varmasti itseluottamus on nyt aika huipussa. Pidättekö te joukkona jonkinnäköisiä taktisia palavereita ennen viestiä? No kisapäivien edeltävinä iltoina on aina huoltopalaverit ja silloin tehdään kaikki niin sanotut säännöt ja että mistä haetaan sukset ja milloin lähdetään kisapaikalta ja niin poispäin, että kaikki tehdään selväksi siltä osin ja ne on ehkä aika sellaisia rutiiniomaisia, kun kukaan ei nyt ole ihan ensikertalaisia, niin, mutta ehkä semmoista vähän yhteishenkeä ja semmoista luottamusta niin kuin toisiimme, että eipä sen enempää mitään kauheita taktillisia juttuja tehdä. Kun olet siellä vaihtoalueella, nyt jos olet toisella osuudella, tiedät hyvin kovimmat kilpakumppanisi, ketkä lähtevät samalle osuudelle. Samalla saat tietoja maastosta, näet kuinka siellä Suomen aloittaja tulee. Kuinka paljon tavallaan luot sitä taktiikkaa jo ennen kuin starttaat kilpailuun mukaan? No jonkun verran tietysti, mutta mulla on tapana sillä lailla, että ei hirmuisesti oikeastaan ole tapana jännittää viestiä, että se menee automaattisesti siinä viestin edetessä, että jos mä nyt toisella osuudella olen huomenna, niin siitä mun mielestä ei kannata sen ihmeemmin jännitellä ja se, joka sieltä avaa ja toivotaan, että kaikki onnistuu eikä mitään sen isompia haavereita tapahdu siinä, että sitten mikä se on se järjestys siinä kun avaaja tulee, niin siinä se oikeastaan tulee sitten usalama kirkkaalta taivaalta, että turha sitä mitään käsikirjoitusta on kirjoittaa ennen. Jos vaihtoehtona on päästä lähtemään esimerkiksi 5 sekunnin keulassa, onko se parempi kuin päästä lähtemään jonkun kovan maan Venäjän, Norjan peesi? No kyllä se peesi oikeastaan semmoinen on, mistä mä tykkäisin toisaalta, vaikka ehkä en ole ihan paras hyödyntämään sitä peesiä yleensä, mutta nyt mitä tänä vuonna on viestit hiihtänyt ja noita maailmanluokan naisia vastaan, niin on kyllä saanut sitä luottamusta, että hyvänä päivänä niin sitä rakoa ei siihen tuu. Meillä on tullut kysymyksiä paljon viestiin liittyen tuolta internetin kautta ja nyt saat Milla toimia asiantuntijana. Täällä on kysytty paljon muun muassa sellaista kysymystä, kun hiihdetään letkassa ja näin viestissä paljon tehdään. Edellä menijöiden sauvat ovat usein hyvin lähellä laskuissa. Onko kilpailujen aikana vaaratilanteita tällaisessa tilanteessa? No kyllä, siinä tietysti on, että ehkä yksi osatekijä on se lasien käyttäminen siinä. Ja tietysti miten aggressiivista porukkaa missäkin tilanteissa on, että en tiedä tilanteita, missä nyt olisi esimerkiksi
silmäthän nyt on aika vaarallisella linjalla siinä tosiaan, kun puhuit alamäkeen tota, kun mennään, mutta toi, eipä siinä oikeastaan niin hurjaa vaaraa ole, että ehkä se noin itsekin kun katsoo viestiä, niin ehkä se näyttää vaarallisemmalta, miltä se sitten siellä on, kun itse menee ja hiihtää. Tätä oli kysynyt muun muassa Anne Mäkipää, ja hänelle lähtee tämän päivän palkintomme. Ja se on tässä näin, eli se näkyy nyt ehkä hiukan paremmin tuossa Millan päällä. Hyvin tyylikkäältä näyttää ainakin Millan päällä. Eli tämä päivän internetpalkintomme lähtee Anne Mäkipäälle, ja otetaan vielä tuo meidän internet-osoitteemme eli sport.yle.fi/Lahti2001 ja faksinumero on 03-468-441. Ja voi sanoa sen, että todella paljon on tullut palautetta ja fakseja ja me toimittelemme niitä kyllä sitten eteenpäin myös Suomen joukkueelle. Kiitoksia Milla. Oikein paljon onnea huomiseen viestiin. Mikä on tavoite? No, uskon ja toivon, että jonkun värinen mitali kaulassa huomenna täältä kisastadionilta lähdetään, että se on mun toivomus ja vahva usko siihen. Näin mekin toivomme. Nyt otetaan yhteys jälleen sinne torille Lauralle. Siellä kohta aletaan pujottelemaan sitten niitä mitaleita kaulaa ja varmasti sitä porukkaa ja tunnelmaa siellä nyt jo riittää. Laulava